Se kertoo siis tytöstä rappukäytävästä, pienestä Roosasta, 2-vuotiaasta, joka seisoo siellä keskellä yötä ja poliisi Vera Grön tulee kotiin, asuu samassa rappukäytävässä ja löytää hänet sieltä ja hänen kautta sitten hänen äitinsä ja koko tämän perheen, jolla on paljon ongelmia. Mutta se pohjautuu semmoiseen lehtileikkeeseen, jonka mä saksasin lehdestä jo joitakin vuosia sitten, niin saksin sen siitä, siinä kerrotaan pienestä tytöstä, joka hortoilee jossakin ja vanhemmat on ravintolassa. Ja tällaisia tapauksia on, niin ne pitää, jos sen nostaa siihen omaan kirjaansa tämmöisen lähtökohtana, niin siitä pitää kirjoittaa niin hyvin, että se mun mielestä ei saa loukata, sitä ei saa käyttää liikaa hyväkseen. Että siinä on semmoinen hienovaraisuuden raja jotenkin, jota pitää ylläpitää. Joo, tässä näin on semmoinen kohta, kun Veera on sitten tavannut Roosan ja Roosan on mennyt Roosan kanssa hänen kotiinsa ja löytänyt siellä Roosan äidin ja niin edespäin. Ja tämä on sitten joitakin päiviä myöhemmin. Sun ei olisi tarvinnut soittaa. Veera katsoi ylös jalkakäytävältä kohdatakseen katseen, joka oli nauliutunut häneen. Tanja Larsson oli raivoissaan. Tarkoitatko sosiaalityöntekijällesi? No tietysti. Muuten mulla on ihan sama kenelle ja minne sä soittelet. Mutta mun elämäni on mun asiani eikä kuulu sulle. Mähän sanoin, että mä vaihdattaisin lukon. Sä voit tulla vaikka katsomaan, että se on vaihdettu. Se näkyy ulkopuoleltakin. Hyvä, Veera sanoi. Mutta tässä oli kyse vähän muustakin kuin lukosta, kuten tiedät, ja siksi soitin. Minulla ei kuitenkaan ole enää mitään tekemistä asian kanssa. Nyt haluan vaan saada itseni ja ruokakassit kotiin ennen kuin alkaa taas sataa. Hyvät jatkot ja kerro Roosalle terveisiä Veeralta. Ehkä hän muistaa minut. Tuo ensimmäinen kirja Ei valoa tunnelissa, kun mä olin kirjoittanut sen, niin mielestäni se oli niin kiinnostava ja haastava prosessi tämän dekkarin kirjoittaminen, että joskus törmää tämmöisiin mielipiteisiin, että dekkareita olisi mukava hirveän helppo kirjoittaa, jos näkee niissä prosessissa haasteita ja haluaa tehdä hyvää työtä, niin siinä on paljon tekemistä ja paljon oppimista. Ja kun sen kerran on tehnyt, niin sitä prosessia, sitä työtapaa haluaa hioa, ja koska se on myös hyvä muoto kertoa asioista. Ja kun kerran on löytänyt tämmöiset poliisit kuin Vera Grön ja Heimo Partanen, niin miksei sitten tutustua heihinkin vähän tarkemmin. Että kirjoittamisessa ihaninta on tietysti se silloin, kun asiat lähtee rullaamaan, niin saa kirjoittaa ja sitä tekstiä tulee. Ja samalla tietää, että tämä ei ole sitä lopullista, vaan sitä saa palata siihen tekstiin, hioa, poistaa, lisätä ja näin. Mutta se, ettei pysähdy koko ajan mieti, että miten, vaan että se story, löytää sen storyn ja ne ihmiset ja tulee semmoinen kohta, jolla se rupeaa viemään, niin se on ihanaa. Hei, odota vähän. Tanjan laiha käsi tarttui Veeran kuluneeseen takin hihaan ja Veera huokaisi itsekseen. Hankala naapuri. Naapureita pitäisi vältellä. Niin, hän sanoi lannistuneena, mitä sinä haluat? Voisitko sä? Tanja irrotti otteensa, katsoi Veeraa epävarmasti. Ei, en mä kehtaa. Uusi syvä huokaus. Tällä kertaa se pääsi Veeran huulilta. Kuulehan nyt, hän sanoi ja päätti unohtaa suunnitelmansa nopeasta kotiin pääsystä. Me kaksi tapasimme melko paljastavissa olosuhteissa, joten voit jättää kaikki tuollaiset kehtaamiset.